Tule nukkumaan. Kello on jo melkein 12. Ei, kun mä katon tän elokuvan. Tää on hemmetin jännä juttu. No, mikä siihen nyt tuli? Televisio meni rikki. Miten se voi just pahimoilleen särkyä? Ei mitään tolkua, hei. Lyyli, soita äkkiä televisiokorjaaja. Älä ole hullu. Tähän aikaan keskellä yötä kukaan tule korjaamaan. No tulee, tulee. Niitä on semmosia yöpäivystäjiä. Soita itse. Sitä paitsi se on yöllä kolminkertainen hinta. No olkoon vaikka tuhatkertainen. No, hyvä on. Mä soitan itse sitten. Halo? Halo. Herra. No se on luultavasti sulle. Miten niin luultavasti mulle? No ei kukaan kännikala soita mulle keskellä yötä. Halo? Päivää. Niin, tai yötä paremminkin. Kuulkaa, kun multa meni televisio ihan rikki. Että mikä meni rikki? Televisio, se on ihan rikki. Ai, no se on kyllä paska juttu semmonen. No, niin on. Kun se murhaaja hiipi just semmoista kosteita asfalttia puukko kädessä ja meinas just yllättää se uhrinsa, kun TV levis. Oi, että semmonen vika, jaha. No ei se ollut tämä murhaaja niinku vielä kerinnyt puukolla yhtään huitasta. Ei kerinnyt, mut se musiikki alkoi just nousee sille jännästi, dramaattisesti, niin et kyllä se olisi koht varmaan huitassu. Jaha, no oliko se tappanut ketään sitä ennen jo? Joo, se oli kolkanut patukalla se talon vahtikoira. Niin että mikähän tässä televisiossa nyt sitten on vikana? No tuota, ei se vika nyt kyllä ihan tarkkaan vielä tästä selviä, kun ei ole tästä juonin puolesta tarkempaa tietoa. Kuka sinä on pääosassa? Hompre, Bogart ja Lauren Bacall. Niin, tosiaan. Ja sitten se oli aikaisempaa kyllä kolkanut yhden miehen, mutta siitä on jo tunti sitten. Ettei kai se vika siitä voi johtua. No eipä kyllä. Mutta se on kyllä hyvin tyypillistä, että TV just leviää silloin, kun murhaaja hiipii. Mutta mitenkäs se on, oliko se märkä tämä asfaltti? Oli märkä. Vettä tuli kuin Esterin saavista. No sitten. Nyt alkaa olla vika haarukassa. Tuota, kuulkaa, onko teillä ruuvimeisseli? No hyvä, ottakaa se meisseli ja avatkaa tämän television takakansi. Joo, auki on. Hyvä. Ja kuulkaa, kattokaapa sinne sisälle. Siinä keskellä on semmoinen punaiseksi maalattu mötikkä, missä on paljon piuhoja niin kuin eri suuntaan. Ja ottakaa siitä kiinni ja tempaskaa se irti. Kyllä se irtoo. Ottakaa sitä kaksin käsin, pankaa jalkaisen pöydänreinoa ja tempaskaa oikein kunnolla. No niin, että se irtos vai? Menikö nämä kaikki piuhat poikki? Ai, se meni vai? No hyvä. Kuulkaa, niin pitikin. Ja ensi kerran, kun soitatte TV-korjaille, niin kattokaa se numero tarkkaan, ettei tule tämmöisiä vikasoittoja. Good night! Kiitos, jatkin. Että sä jaksat pilailla ihmisten kustannuksia ja keskellä yötä.